Morjesta, morjesta. Kyllä nyt huutaa tuuletin, pannaan vähän pienemmälle. Mä ei täällä pari osiltia auta. Ennen kuin se suoraan puhaltaa kameraan. Kai se voi vähän suhista siinä. Nyt kuulkaa, suosikkipaita vaihtuu kohta maastokuvioiseksi. Lähden iltajahtiin, tai lähdin jo. Menossa ollaan. Kyyhkyjahtiin. Kattoo, onko yhtään kyyhkyä. Onpas romuttamolle tullut hieno purjevene. Siellä voisi olla muitakin veneitä. Täytyy muuten kattoo netistä vähän. Mitä siihen on oikein? Sinne laahataan kaikki ylimääräiset, joita ihmistä ei ole hakenut pois. Joo. Niin, kyyhkyjahti ollaan menossa. Eka kerran. En mä tiedä, onko tää ilta sen huonompi kuin se aamukaan. Kohta se nähdään. On 3 päivää myöhässä jo. Et semmoista. Tässä on vähän ollut kaiken näköistä. Ei oo kerinyt, eikä oo viittinyt, eikä jaksanut. Saamaton kaveri. Mut palataan siellä. Tai jos jotakin mielenkiintoista tulee välillä. Tää tarvitsis olla aina muuta tää kamera tässä päällä tossa eteenpäin, niin näkis kaikki peurat, mitä hyppii tiellä. Mut jatketaan siellä. Tervepä terve. Tänne päästi. Se on hieno uutta metsästysmuoti. Tämä kuuluu vielä. Näin. Ei mitään muuta kuin ase 2 patruunalla lataa. Kuulkaa. Niin uusi pyssy, ettei hanki taittua vie kiinni. Tai siis auki. Ei saa kloksauttaa. Se tykki on ladattu, sit täytyy varata vielä tuo toinen. Ei tiedä minkä. Tulee tuonne 70-100 metriin. Koitan sinne sit tirvasta.
Rakas tauko. Arvakka mito evään. Tämmösiä kauheita rapuja evää. Tästä vaan taitetaan perse irti. Pannaan poskeen. Roskat viedään pois tietysti. Paitsi paskamaa. Peräsuoli tuo tummatus. Sen kannattaa ottaa pois. Tässä on sitten tätä herkkua. Saksissa saa hyvän työkalu. Katkaisee tän. Oho, se kusi. Oikein kunnolla. Täällä voi kaivaa sit täällä toisella. Täältä näitä lihoja. Noin. Tekee hyvää tälläi kuumana päivänä. Suolainen rapu. Sitten pieni vinkki. Käsketään 10 minuuttia. Keittää. Mutta kun keittää varttiin, niin tän saa painamalla rikki tän saksa. Täältä paljastuu herkullista lihaa. Vaikka ja oho, kuinka. En tiedä nauhoittaa, kun mulla on vieläkin tuo
säätämätä tuo. Juttu. Mut mä jatkan syömistä ja passittamista tässä näin. Olkaa te jäähyllä. Tuolla päin kuuluu pauke. Se on jo 4 kertaa ammuttu. Täällä ei ole vielä näkynyt mitään. Rauhukki loppui jo. Nyt täytyy sitten vaan pelkällä juomuksilla pärjätä. Tonne niitä kohta rupeaa tulemaan. Aletaan sitten teurastamaan niitä. Taitaa olla taas sitä amppareita täällä vaan. Toiveajattelua vaan, että nuo tykit pääsis hommiin tosta. Komia hommis. Mulla on nyt tuo sissinreppukin mukana. Ei aivan ensimmäistä kyyhkyä lentänyt tästä. Tuolla kilometrin päässä. Ainakin 50 kertaa ammutti. Mä lähden nyt muihin seikkailuihin. Täytyy panostaa siihen sorsastukseen vähän enempi. No millä siihenkään panosta, kun ei ole kulma sorsiakaan. Zommora.